Moi, mä oon Sanni ja mä työskentelen erityissuunnittelijana täällä Helsingin Pelastuskoulussa. Me puhutaan tuttavallisemmin Pekosta. Me haluttaisiin nyt just tarjota sulle mahdollisuutta tulla mukaan tuntikouluttajaksi kouluttamaan meidän pelastajaopiskelijoita. Haluaisitko tulla paremmaksi kouluttajaksi tai kehittää sun johtamistaitoja? Tai sitten sä haluat ehkä uusia kokemuksia, vaihtelua sun nykyisen työhön. Jos jossain, niin täällä Pekossa se onnistuu. Me tehdään tuntikouluttajuus sulle tosi helpoksi. Sä voit hypätä suoraan mukaan opetustyöhön meidän tekemien suunnitelmien ja materiaalien mukaisesti. Tai jos sulla intoa riittää, niin totta kai voit osallistua niiden laadintaan. Meillä sä voit kouluttaa joko suomeksi tai ruotsiksi. Ja valitsit sä sitten vähän kevyemmän tai laajemman kouluttajaroolin, niin tukea täällä on aina saatavilla. Kun sä tuut meille tuntikouluttajaksi, sä pääset ihan oikeasti mukaan huippuporukkaan. No, mihin mä tän sitten perustan? Tiesit sä, että Helsingin kaupunki on Suomen suurin työnantaja? Ja kaupungin hyvinvointikyselyssä me sijoitutaan vuosittain kärkisijoille. Tässä porukassa siis ihan oikeasti viihtyy. Pekossa opiskelijapalaute on huippuluokkaa. Opiskelijat fiilistelee ennen kaikkea meidän koulun hyvää ilmapiiriä, kouluttajien ammattitaitoa ja hyvin suunniteltuja harjoituksia. Kaikki, mitä mä oon hehkuttanut tähän mennessä tässä videolla, niin sen lisäksi toki saat myös liksaa. Palkka on 35 € tunnilta, mutta siihen liittyvät lisätiedot ja muutkin lisätiedot sä saat erillisestä PowerPointista. Sieltä löytyy myös meidän yhteystiedot. Voit olla joko suoraan muhun yhteydessä tai opintotoimistoon. Sitten sun ei tarvitse enää mitään muuta kuin ottaa yhteyttä ja sitten me nähdään Pekossa.